Mutta eiköhän lähdetä liikkeelle, eli tervetuloa kaikille, ketkä paikalle on eksyneet ja toivottavasti vielä vähän lisää eksyy. Työpajan nimi on DigiJämsä, järjestetään sattuneesta syystä etänä, mutta tähän on jo totuttu. Ja tämän näköisellä ohjelmarungolla pidän pienen johdannon, miksi ollaan täällä, mitä digitalisaatio on. Sitten Sami Tantarimäki Turun yliopistosta kertoo 10-15 minuutin ajan asioita, jotka liittyy kylien, alueiden, kaupunkien ja eri tasoisten organisaatioiden älykkyyteen, älykkääseen toimintaan, digitalisaatioon, yhteisöllisyyteen. Ja sitten Anna-Liisa Juurinen, kaupungin elinvoimajohtaja, pitää pienen updatein siitä, että missä ne asiat Jämsän kaupungilla menee. Sen jälkeen hieman ryhmätöitä ja sitten ryhmätöiden yhteenvetoa, jatkotoimenpiteitä. Tällaisella ohjelmalla lähdettäisiin liikkeelle. Ja tosiaan, minkä takia täällä ollaan? Työpajan järjestää Elävät kylät -hanke. Se on 2-vuotinen Leader -vesurirahoitteinen hanke, jossa nämä 3 jämsäläistä kylää on veturina ja etsitään Jämsään lisää elinvoimaa tietysti kyliin itseensä, mutta ei ole mitenkään siihen rajattu, vaan ylipäänsä koko Jämsää ajatellen. Ja halutaan, että pitkässä juoksussa ainakin sitten hanke myöskin tulevina vuosina hyödyttää koko Jämsää. Yksi tämän hankkeen piirissä syntynyt aivallus on, että digitalisaatio on Jämsälle hyvä mahdollisuus, ja sitä mahdollisuutta ei voi olla todellakaan nyt käyttämättä, kun otetaan huomioon, mitä kaikkea meillä tässä on. On koronat, on kaipolat ja tämmöiset. Ja toisaalta sitten nämä asiat on varmaan luoneet kuitenkin uusia mahdollisuuksia tai tilaisuuksia ainakin. Ja sitä paitsi kukapa olisi uskonut, että kaikki kynnelle kykenevät pystyy istumaan tällä tavoin etäkokouksessa noin vaan sujuvasti. Jos sitten olisi reilu vuosi sitten väitetty, että näin käy, niin olisi naurettu pihalle. Että tavallaan digitalisaatio on yhdestä kulmasta suorastaan hyökännyt silmille. Tässä työpajassa etsitään erilaisia tulokulmia ja pyritään löytämään joku suunta lähteä sitten ihan oikeasti liikkeelle. Kutsuttu joukko on hivenen poikkitieteellinen, mutta se on ihan tarkoituksella, koska digitalisaatio ei ole yksittäisten toimijoiden asia. Eli tämä iltapäivä mennään tällä porukalla. Koitettu pitää joku kohtuullinen osallistujamäärä, että saadaan tämä ylipäänsä onnistumaan järkevästi, kun tämä on kuitenkin luonteeltaan työpaja. Mutta sitten jatkuvuutta hakien työpajan tulokset jaetaan, paitsi tälle porukalle, niin kaikille kiinnostuneille. Ja sitten mitä ikinä keksitäänkin jatkoa, niin pyritään kutsumaan sitten mukaan lisää jämsäläisiä. Tämmöisellä agendalla liike. Nyt jonkun kautta kiertää ystävällisesti suus ja mikrofonin. Avatkaa se vaan, puhutte, koska sitten tulee ääni kiertämään helposti. Näin, eli tämmöistä syistä pyritään työpajassa löytämään, että mitä tämä digitalisaatio on ja sitten miten sitä voitaisiin oikeasti hyödyntää. Ja katsotaan, jos löydetään yksikin konkreettinen toimenpide, niin hyvä. Ihan lyhyt määritelmä, tämä ei ole mikään oppikirjan määritelmä digitalisaatiosta, mutta lyhyt määritelmä kuitenkin, että mistä tässä on kysymys. Jos ottaa Wikipedia, niin löytää aika laiskan määritelmän, joka puhuu tehostamisesta. Ja siellä sanotaan, että digitalisaatio tarkoittaa tietotekniikan käytön yleistymistä arkielämän toiminnoissa. Minkä takia toi on laiskan määritelmä, niin lähinnä sen takia, että tämä on kuitenkin 80-luvulta peräisin ja maailma on hieman muuttunut. Itse olen käyttänyt vähän tavoitteellisempaa määritelmää, että digitalisaatio tarkoittaa uudistamista. Se on kyllä tietotekniikkaa ja pohjautuu tietotekniikkaan, mutta se on jotain, minkä avulla asiat voidaan tehdä paljon nykyistä paremmin tuloksin, nimenomaan tuloksia haetaan. Ja sitten tämä on tärkeää usein ja kannattaa tavoitella sitä, että tehtäisiin asioita kokonaan uusilla tavoilla. Eli ei pelkästään oteta tietokonetta ja tehdä vähän nopeammin sillä jotakin samaa asiaa. Tehdään ihan uusia asioita uusilla tavoilla. Ja yksi tärkeä nosto digitalisaatiosta on, että se on aika tavalla tasa-arvoistava voima. Jos otetaan Jämsä esimerkkinä, niin maantieteellisesti Jämsä nyt on, missä on. Tavallaan keskellä joo, mutta tavallaan kuitenkin aika syrjässä, vähän riippuu mitä haetaan.
Mutta sitten kun mennään verkkoon, niin Jämsä on siellä, missä kaikki muutkin, ihan sama, onko Barcelona, Berliini, Helsinki, Moskova vai Jämsä, niin ollaan ihan yhtä lähellä tai kaukana asioista. Eli verkko tasa-arvoista, ja tämä on Jämsälle tärkeä mahdollisuus. Ja tietysti myös Jämsän sisällä. Jämsä on 20 000 asukasta, valitettavasti meni hiukan alle juuri hiljattain, ja alue on aika iso, että Jämsässä, jos katsotaan asukastiheyttä, niin ollaan siellä harvemmassa päässä Suomen valtakuntaa, ja noin kolmasosa jämsäläistä asuu muualla kuin Seppolassa ja Koskella. Verkko tuo palveluita esimerkiksi kyliin ja pientaajamiin niin aivan uudella tavalla. Mutta tavallaan niin kuin digitalisaatiossa, pointti on tämä, että digitalisaatiossa kannattaa lähteä oikeasti tavoittelemaan jotain uutta ja oikeasti ottaa vähemmän laiskat asenteet ja määritelmät käyttöön ja enemmän tavoitehakuista ja enemmän aikaansaapaa toimintaa. Ja tosiaan digitalisaatiosta on hyvinkin moneksi sikäli, että me voidaan tehdä nykyisiä asioita paremmin, edullisemmin, mikä varmaan kuntataloudessa on hyvin tärkeä juttu. Mutta sitten voidaan luoda uutta toimintaa, uutta liiketoimintaa ihan kokonaan. Sellaista, mitä ei aikaisemmin voitu kuvitellakaan Jämsään pystytettäväksi. Digitalisaatiolla voidaan uudistaa vaikuttamista ja demokratiaa. Tämä tietysti kiinnostaa näin kuntavaalien alla, milloin ne sitten pidetäänkään. Ja kuntavaalien jälkeen. Esimerkkinä on sitten osallistava budjetointi, joka on sinänsä ihan simppeli konsepti, mutta digitalisaatio, sähköinen toiminta on se, joka sen oikeasti sit mahdollistaa sen käytön järkevällä tavalla. Ja sitten palveluita voidaan todellakin tuottaa aidosti verkossa, että hammaslääkäri kurkistaa suuhun kameran välityksellä ja sanoo, että kaikki hyvin, ei paniikkia, että tulee kaikessa rauhassa. Niin se on jo sitten palvelun tuottamista uudella tavalla. Aika moni on viimeisen kuluvan vuoden aikana ollut etälääkärin vastaanotolla. Ei näin olisi voinut kuvitella tehtävän 5 vuotta sitten. Ja sitten yksi tärkeä juttu edelleen koskee varsinkin Jämsää. Digitalisaation avulla voidaan saada käyttöön ihmisiä, kykyjä, osaamista käytännössä ihan rajoittamattomasti. Ja tämä nyt sitten liittyy moneen asiaan, esimerkiksi koulumaailmaan. Meillä on hyvät opettajat, mutta sitten ei olla rajoituttu heidän resursseihinsa. Voidaan saada oppilaille uusia asioita hyvinkin edullisesti pieninä paloina ostaen. Digitalisaatio luonteeltaan, tai on hyvin vaikea määritellä, että no mitä se sitten konkreettisesti on, niin vastaus on, että se on vähän kaikenlaista tekemistä, missä nyt tietotekniikka on pohjalla. Ja ongelma on se, että sitä pitäisi kuitenkin saada päämäärätietoista ja johdonmukaista. Jos ajatellaan Jämsää, niin täällä voidaan tehdä vaikka 100 eri digihanketta, mutta jos ne ei puhu yhtään keskenään, niin ei me oikein tehokkaita tuloksia saada sillä aikaiseksi. Mutta siinä se, että digitalisaatio on vähän kuin sähkö. Sähköllä voi lämmittää, jäähdyttää, tehdä ruokaa, käyttää tietokonetta, niin digitalisaatio on hieman samanlainen monipuolinen voimavara meille. Muutamia matkaeväitä, mitä jos alatte johonkin digihankkeeseen tai kun nyt pohditaan täällä, niin tässä on, nämä ei ole ainoita, mutta muutamia oikein hyviä matkaeväitä, että saadaan onnistunutta digia aikaiseksi. Olen nostanut tietoisesti ensimmäiseksi käyttäjälähtöisyyden tai asiakaslähtöisyyden, jos ollaan vaikkapa yrityksessä, tai asukaslähtöisyyden, jos ollaan kunnassa. Ne, joille digitaalisesti tuotetaan jotain palvelua, niin niiden ihmisten pitää olla sen palvelun suunnittelu ja tuottamisen keskiössä. Vain sillä tavalla digitalisaatio onnistuu ihan oikeasti hyvin. Sitten ketteryys, joka on aikamoinen muotisana, on tärkeää, ja se tarkoittaa lähinnä sitä, että jos pannaan digihanke pystyyn 2 vuodeksi, niin kyllä olisi syytä saada jotain aikaiseksi näkyvää ensimmäisen 2 kuukauden eikä vasta sen 2 vuoden jälkeen. Ketteryys on sitä, että tehdään pikkuinen juttu, laitetaan se esille, että mitä olette mieltä, korjataan, jos ei mennyt ihan lävitse, ja jatketaan. Et Iisakin kirkko ei ole kovin ketterä rakennustapa, mutta tämmöisenä pieninä paloina edeten, niin saadaan paljon nopeammin jotain aikaiseksi. Sitten asioiden palasteleminen ja hajauttaminen, tehdään pieniä paloja, mutta toisaalta integrointi, että sitten ne pienet palat yhdistetään kokonaisuudeksi. Nämä on tärkeitä juttuja onnistunutta digitalisaatiota rakentaessa. Rohkeus ja kokeilevuus, mikä ei ole ihan suomalaisten perimmäinen ominaisuus, niin sitä kannattaa suosia otetta. Jos saadaan jostakin vaikkapa 5 tonnia rahaa, niin rohkeasti sillä jotain tekemään,
toki tehokkaasti käyttäen, mutta ei ruveta arkailemaan, etteikö se raha riittäisi johonkin. Katsotaan, mihin se riittää, tehdään edes jotakin ja saadaan aikaiseksi. Ja sitten laitetaan se aikaansaannos käytäntöön. Oppiminen, osaamisen kerryttäminen. Jos oltaisiin 5-vuotiaita, niin opittaisiin todella nopeasti. Kun ei olla, niin opitaan edes jotakin tahtia. Ja nimenomaan se oppiminen, että yksilöt oppii, osaaminen, kerryttäminen, että porukkaan syntyy jotain sellaista osaamista, millä voidaan sitten saada uusia asioita aikaiseksi. Ja sitten asioita suomalaiset myöskin hieman ehkä opiskelee vielä, niin yhteistyö ja tiimityö. Yksin pakertamalla ei digitalisaatiosta kummosia aikaiseksi saa, mutta tiimityö ja nimenomaan erilaisten tahojen kesken, ei niin, että kaupunki tekee yhdessä tiimissä ja yhdistykset tekee toisessa tiimissä ja yrittäjät kolmannessa, vaan sekatiimeillä toimittuna. Ja jos jotain kiteytän, niin digitalisaatiota tehdessä ei kannata kysyä, että mikä on mahdollista, koska se rajoittaa ihmisen ajattelua aika tavalla. Vaan kannattaa kysyä, että mitäs me nyt halutaan saada aikaan ja sitten järjestetään ne mahdollisuudet, järjestetään ne konstit. Siitä se lähtee liikkeelle. Liian usein minä omassa työssä törmään siihen, että tullaan arasti kysyä, että mikähän nyt olisi, haluaisin tehdä jotakin tämmöistä ja tämmöistä systeemiä, saada tämmöisen ohjelmiston aikaiseksi, mutta mikä tässä nyt niin kuin on mahdollista. Ja kyllä se minun vastakysymys on, että kerron nyt vähän tarkemmin, että mitä haluat saada aikaiseksi, niin eiköhän me sen järjestetä. Että tavallaan vähän sokeitakin uskoo siihen, että kaikki on mahdollista, niin saadaan paljon enemmän aikaiseksi. Mutta siinä lyhkäinen johdanto, ja sitten mä päästäisin tosiaan ääneen Sami Tantarinmäen Turun yliopistosta. Saa itse esitellä itsensä, mutta Sami kytkeytyy minun mielessä niin kuin, sanotaanko, kyliin, maaseutuun, Jämsän kaltaisiin maaseutumaisiin kaupunkeihin ja sitten niiden älykkääseen toimintaan ja tämän tyyppiseen. Mutta Sami, jos sulla on jotakin jaettavaa, niin ole hyvä ja jaa ruutu. Katsotaan, tarviiko mun asettaa sut vielä esittäjäksi täältä. Ihan. Mä luulen, että mä pääsen täältä jakamaan. Tuo näkyy jakopalkki, niin ole hyvä. Ja joo, mä koikan tuossa saman tien, niin näkyykö? Lähtipä näkymään ihan hienosti. Noniin. Hyvä, eli puheenvuoro Samiin, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ja kiitos Ismo alustuksesta. Tästä on hyvä jatkaa ja kiitos kutsusta tulla tähän tilaisuuteen. Täällä tuttuja nimiä jo näkyikin ja Jämsä on toki tuttu kohde vuosien varrelta ja kiva tulla käymään taas tai olla Jämsän asialla. Joo, oma tausta on tosiaan, Ismo ihan hyvin sitä kuvaskin, eli aluekehittäjä, maaseudun kehittäjä ja nimenomaan nämä kunnat, kylät, pienet ja keskisuuret kaupungit on se mielenkiinnon ydin. Ja nyt sitten viimeiset 2 vuotta olin tässä Ruokaviraston alaisen maaseutuverkoston älykkäät kylät -teemaryhmän vetäjänä, joten tämä älykkyysteema tuli sitä kautta niin kuin tutuksi ja tavallaan se toi esille sen, että tästä älykkyydestä, digitalisaatiosta on syytä puhua myös maaseudun näkökulmasta vahvemmin, ei pelkästään kaupunkien näkökulmasta. Mutta sitten taas kun ollaan Suomessa, jossa lähestulkoon kaikki on maaseutumaista, niin tullaan siihen aluesanan alle. Ja liikun nyt sitten sen alla tässä puheenvuorossa. Sen verran tuossa talvesta on pakko ottaa koppia, kun tuo Ismo puhui niistä pakkasista ja te niistä metrimääristä sen lumen kanssa, niin Turussa ei tarvitse metreistä puhua, lunta on jonkin verran maassa ja pakkasluku alkaa 3:lla, se on 3, huomenna ehkä +3, mutta tänä vuonna meilläkin oli talvi toisin kuin viime vuonna. Viime vuonna sitä talvea ei tullut ollenkaan, että oli ihan kiva pääsi hiihtämäänkin jopa kuukauden ajan. Mutta mennään tähän esitykseen lyhyesti, niin älykäs alue, ekosysteemi ja yhteisö. Tässä tulee vähän samoja, mitä Ismo jo tuossa avaskin, mutta siis se älykäs, mistä puhutaan, liittyy tuohon smart-sanaan ja sitä kautta siihen teknologiaan, digiin, mutta tietysti myös niin kuin tämmöiseen uudenlaiseen tapaan ajatella. Eli se on niin kuin teknologiaa, mutta kuitenkin ihmisille ja ihmisen ajatuksiin liittyvää. No digitaalisuus, se on nimenomaan sitä uutta tapaa toimia ja siinä on niin kuin odotuksia, tavoitteita siitä, että joku tehostuu tai saadaan uudella tavalla resursseja käyttöön ja kohdennettua. Mutta se, mitä se ei ole, niin se ei ole mitään imagopesua.
niin kuin ei ole nämä Smart City-jututkaan, että niitä ei saa ajatella sellaisena asiana, joka vaan otetaan tuohon agendalle ja liimataan päälle ja sitten ollaan olevinaan jotain. Eli se on niin kuin väärä tie, ja siitä on kritisoitu näitä älykkäitä kaupunkejakin, että on rakennettu kuplia, jotka puhkeaa sitten, kun katsotaan tarkemmin. Ekosysteemi, se on sana, jota käytetään nyt aika paljon näissä aluekehittämisen asioissakin, mutta viittaa nyt verrattuna verkostoihin niin tämmöiseen niin kuin spontaanimpaan luottamukseen perustuvaan tekemiseen, jossa on niin kuin aitoa intoa, eli tullaan lähelle tätä kumppanuussanaa, mistä myös on paljon puhuttu, ja se on hyvä sana, koska sekin on niin kuin yhteistyötä jollain tavalla läheisempi ja sillä tavalla niin kuin rakentavampi. Ja alue-ekosysteemi on sitten taas asia, jolla kuvataan niin kuin sitä, mitä siellä alueella on, eli mistä palasista se rakentuu ja minkälainen kokonaisuus siitä syntyy, mikä on se osien summa. Eli se voi olla seutu tai maakunta. Ja älykäs alue, se tulee näistä komission määritelmistä, eli kun komission kautta pyritään edistämään älykkään erikoistumisen tavoitteita, niin Suomessa ja Pohjoismaissa se on maakuntien asia, ja sillä tavalla tämä maakunta on määritty älykkääksi alueeksi, ja sehän pitää sisällään tietysti kunnat ja tavallaan näiden pitäisi sitten niin kuin alue-ekosysteeminä rakentaa yhdessä sitä älykästä maakuntaa, eli siellä pitäisi olla älykkäitä kuntia ja kyliä ja kaupunkeja, ja niistä muodostuu sitten se älykäs maakunta. Ja Helsinki on sinänsä mainio esimerkki, että Helsinki on yleensä kytketään, tai ajatuksessa se on hyvin urbaania aluetta, mutta se on maakunnista ainut, joka niin kuin strategiassaan määrittelee asian juuri tuolla tavalla, että se on niin kuin älykkäiden kaupunkien ja maaseutujen summa, se älykäs alue. Mutta yhtä lailla kunta voi olla älykäs alue tai kaupunki. Harvassa suomalaisessa kaupungissa on älykkäitä lähiöitä, mutta nykyisin on jo älykkäitä kyliä. Eli jos vaikka Kajaani tavoittelee älykkään kaupungin titteliä, niin siellä on tällä hetkellä myös kaksi Suomen älykkäintä kylää, kun näistä kilpailtiin. Älykäs yhteisö, se on 90-luvulla jo määritelty tuolla Piilaaksossa, eli se on tavallaan se juttu, mistä lähdettiin liikkeelle älykkäiden kaupunkienkin kohdalla, niin se on jotain, jota yhteisö rakentaa itselleen, ja se yhteisö voi olla hyvinkin pieni tai alueellisesti hyvinkin suuri, mutta siis se yhteisö on tässä niin kuin erittäin hyvä sana, se on parempi kuin ne kunnat, kaupungit tai muut, koska se kertoo siitä, kenelle sitä tehdään ja ketkä sitä yhdessä tekevät. Se voi näyttää tältä tämä kaikkien älykäs konseptien kokonaisuus, eli niitä on paljon, ei ole pelkkiä älykkäitä kaupunkeja, vaan on paljon, joissa tämä sama etuliite vilahtaa, ja nyt kun on tullut nämä älykkäät kylät ja älykkäät maaseudut, niin ne kaikki liittyy tähän samaan perheeseen. Eli kun joku kritisoi sitä, että miksi puhutaan älykkäästä, kun se on huono sana, kun olisi paljon parempi puhua fiksusta tai nokkelasta tai jostain muusta, niin varmasti näin, mutta kun se on jo olemassa oleva asia. Eli meillä on nämä smart-jutut ja meillä suomen kielessä se on käännetty älykkääksi. Ja ongelma tässä on se, että nämä on monesti aika irrallaan toisistaan, eli lähestytään niin kuin maaseudun kautta tai kaupungin kautta tai aluepolitiikan kautta, mutta ei niinkään sitä, että millä tavalla nämä linkittyy toisiinsa, nämä kyseiset konseptit, eli miten nämä aluetasot kytkeytyy toisiinsa. Ja se on se syy, minkä takia mä oon tätä nyt nostanut itse esille, että tätä mietittäisiin myös niin, että kun kunta haluaa olla älykäs tai kaupunki, niin siellä, ja siellä se kylä haluaa olla älykäs, niin millä tavalla nämä kaikki niin kuin menee samaan suuntaan. Eli tullaan siihen, että tämä digitalisaatio tai älykkyys, niin ne on läpileikkaavia, yhdistäviä aluekehittämisen kysymyksiä. Vähän niin kuin Ismo tuossa sanoikin, että voidaan tehdä miljoona asiaa erikseen, mutta ne ei pistemäisesti johda oikeastaan yhtään mihinkään, vaan ne pitäisi nähdä enemmän sellaisena niin kuin kokoavasti, jotta saataisiin vähän leveämmät harteet ja sillä tavalla enemmän aikaiseksi. Ja kun puhutaan digitalisaatiosta, niin esimerkiksi niin
senkin suhteen ne tarpeet ja tavoitteet on ihan samanlaisia paikasta riippumatta monesti. Eli meillä on niin kuin yhteinen kieli, samanlaisia tavoitteita, ja sen takia voisi olla niin kuin enemmän yhteistä tekemistä, löytää jotain niitä teemoja. Eihän ne kaikki samoja välttämättä ole, mutta jotkut olisi sellaisia keskeisiä, millä päästäisiin enemmän niin kuin, vai vaikuttavampaan tekemiseen. Ja semmoisiin verkostoihin, mitä jo on olemassa, jotta se olisi resurssitehokkaampaa ja viisaampaa. Merkitys on se tällä että löydetään niitä semmoisia kauaskantoisempia, kestävämpiä, viisaampia kokonaisuuksia, jotka edelleen vie just siihen suuntaan, että palvellaan elinkeinoelämää, tuotetaan niitä taloushyötyjä, vastataan ilmastokysymyksiin, hidastetaan alueellista eriytymistä ja niin edelleen. Ja loppupeleissä sitä hyvää elämää, niin kuin tämä Hyvis-hanke, jossa Jämsäkin on mukana ja mietitään sitä, että mistä hyvä elämä koostuu, niin se voi koostua vaikka siitä, että tämmöiset digitaaliset palvelut tukee sitä ihmisten elämää siellä Jämsässä. Mutta siitä hankkeesta voi katsella erikseen. Ei mennä siihen nyt sen enempää. No, älykkäät kaupungit ja maakunnat, mä näitä kokosin vuosi sitten yhteen artikkeliin, kävin läpi sitä, että miltä se näyttää, miltä tämä tavallaan älykkyys näyttää, kun katsotaan kaupunkikenttä läpi Suomessa. Suomessahan on nykyisellään 309 kuntaa ja niistä 107 on kaupunkinimisiä. Eli niitä on aika iso joukko. Ja mä kävin niitä läpi sillä tavalla, että mä katsoin vaan hakusanoilla älykäs ja smart, eli se oli hyvin suppea se haku, mutta silläkin perusteella nyt löydettiin noin 70 älykästä kaupunkia, jota pysty ryhmittelemään sillä tavalla, että siellä on niitä aitoja, sillä tavalla aitoja älykkäitä kaupunkeja, että se on ihan selkeä visio. Sitten on niitä kaupunkeja, joissa on omia hankkeita, joilla edistetään älykkyyttä tai digitalisaatiota, ja sitten on kaupunkeja, jotka on jollain tavalla vaan mukana, ja sitten on niitä, jotka ei millään tavalla näyttäisi olevan mukana. No, tämähän on karkea kuva ja Jämsäkään ei näkynyt siinä tarkastelussa, mutta tiedän kyllä että Jämsästä löytyy nykyisellään hankkeita, joilla digitaalisuutta edistetään, ja sillä tavalla Jämsänkin voisi sijoittaa tuohon ryhmään B tässä jaottelussa. Ja maakunnittain, kun näitä katsoo, niin maakunnissa tosiaan se älykäs erikoistuminen on yksi asia, jota edistetään, mutta ei kaikki maakunnatkaan sitä vie samalla tavalla eteenpäin. Joissain se on hyvinkin selkeää ja joissain hankepohjasta. Ja Keski-Suomen teemat näkyy tuossa punaisen ympyrän sisällä, mutta se, että kuinka hyvin nämä kohtaa sitten toisensa nämä erikoistumisen teemat ja se, mitä kunnissa tavoitellaan Keski-Suomessa, niin on hyvä kysymys. Tai Varsinais-Suomessa esimerkiksi, että jos Varsinais-Suomessa tai kun Varsinais-Suomessa yksi erikoistumisen teema on elintarviketuotanto ja nämä ketjut, niin semmoiset on helppo nähdä niin kuin ulottuvan kaupungeista kylille, mutta sitten taas joku lääketeollisuus on taas aika kaupunkikeskeistä. Eli teemat on niin kuin teemat on erilaisia, mutta sieltä löytyisi helposti sellaisiakin linkkejä, jotka vois olla läpileikkaavia. Mutta tämä on niin kuin yksi avaus vaan siihen, että millä tavalla asia näyttäytyy, kun katsoi kuntien kotisivuja ja vilkas vähän strategioita. Eli mikä on se viesti siitä, että millä tavalla ollaan niin kuin digiyhteiskunta valmiita. Ja Varsinais-Suomen osalta olen katsonut sitä vielä vähän tarkemmin, että ja vähän useammalla hakusanalla otin sinne sen digitalisaation, innovaation ja sähköiset palvelutkin mukaan, niin saatiin tämän näköinen jaottelu siitä, että miten kunnat Varsinais-Suomessa niin kuin ovat niin kuin digiyhteiskuntaan valmiina. Eli löytyy niitä älykkäitä kaupunkeja, sitten on digikuntia ja semmoisia kuntia, joissa on selvä suunta olla digikunta, ja sitten on kuntia, joissa on digiä. Ja tämä perustuu nyt siihen, että tätä digitaalisuuden kehitystä on jaettu erilaisiin aikakausiin, eli on se vaihe, kun lähdettiin sähköistämään erilaisia hallinnon palveluita, ja sitten on tullut sähköisen hallinnan
aika, eli päästy pykälää pidemmälle tämän vuosituhannen alussa, ja sitten sit pikkuhiljaa on siirrytty tähän digihallinnan aikaan, missä nyt mennään, mutta kun katsoo kuntien kotisivuja ja strategioita, niin aika isoa variaatiota siellä on. Eli se ensivaikutelma voi olla tämän näköinen, mutta sitten tämä koko kartoitus Varsinais-Suomen osaltakin liittyy hankkeeseen, jossa on tarkoitus sitten päästä pidemmälle ja kysellä kunnilta vähän, että miltä se oikeasti se tilanne näyttää. Varsinaisia digipudokkaita ei ole, mutta ei ehkä olla nyt varsin kaukanakaan siitä tilanteesta. Ja tässä on yksi tavoite myös itsellä se, että vois katsoa kaikkia Suomen kuntia tällä samalla tavalla läpi, että miltä se näyttää se kokonaisuus. Mutta on siis yksi tapa vaan, että minkälaisen viestin voi kuntakin välittää tai siitä, kun katsoo kotisivuja ja strategioita. Ja nyt kun kuntavaalit tulee, niin monessa kunnassahan tämä strategiatyö alkaa niin kuin, eli moni strategia päättyy tähän vuoteen tai sitten niitä muuten päivitetään, ja siinä kohtaa tietysti tämä digitalisaatio on yksi asia, mikä varmaan kannattaa sinne ottaa niin kuin mukaan ihan uudella otteella. No, pienistä ja keskisuurista kaupungista sen verran vielä tähän loppuun, että niillä, eli Jämsähän kuuluu tähän ryhmään, eli keskikokoiset kaupungit, 20-50 000 asukasta, vaikka nyt nippanappa taidettiin alle jäädäkin, niin lasketaan tähän porukkaan. Eli rooli on ihan selkeä aluekehittämisen kannalta ja aluepolitiikan kannalta, koska niitä on niin paljon, ja mä sen oman selvitykseni pohjalta tein tuollaisen pienen jaon siitä, minkälaisia rooleja voisi olla, jos siihen liitetään se smart eteen. Eli voi olla ihan reilusti älykäs kaupunki tai sitten se liittyy tähän älykkääseen sopeutumiseen, mistä paljon puhutaan, tämä smart shrinking-tyyppinen ajattelu. Eli voidaan hakea sitä kautta jotain tematiikkaa tai sitten olla ihan reilusti se älykäs maaseutukaupunki, minkälaisia suomalaiset kaupungit keskimäärin nyt ovat joka tapauksessa. Ne ovat maaseutukaupunkeja, koska maaseutua on niin paljon sen keskustan ympärillä. Pinta-alaltaan isoja, vaikkei väkiluku niin iso olisikaan. Ja näihinkin löytyy ihan vastineita jo maailmalta, eli siellä on tämmöisiä smart rural city-tyyppisiä juttuja jo olemassa. Eli voi brändäytyä vaikka näin, jos haluaa. Joo, no ihan nopsasti vielä, nämäkin näkyy olevan tässä vielä perässä, eli tämä älykäs kylä vaan sen verran tähän, että se on tulevan rahoituskauden ohjelmakauden yksi painopiste alueen maaseudun kehittämisessä, eli sillä tavalla myös tähän maaseudun älykkäisiin ratkaisuihin ja älykkäisiin kehittämiseen tulee rahoitusta, ja sitäkin kannattaa miettiä, että millä tavalla siihen sitten tartutaan, eli kylät pääsevät kehittämään itseään, mutta kun se älykkään kylän konseptikin on lähtökohtaisesti sellainen, että siinä ei tarkoiteta vain yhtä kylää, vaan sitä, millä tavalla se kylä yhdessä muiden kylien kanssa tai sen alueen kanssa tekee jotain, mikä tuottaa laajempaa vaikutusta. Eli kyse on niin kuin isommasta alueesta kuin yhdestä kylästä, mutta se kylä on siellä se kehittämisen alusta, niin kuin se on koko maaseudun kehittämisen kannalta se alusta. Ja älykäs kyläkonsepti, niin kuin nämä kaikki konseptit, nehän on prosesseja. Ei vaan yksi saavutettu tulos, vaan jotain, millä kehitetään ja rakennetaan sitä digiyhteiskuntaa. Ai kappas, täällä oli tällainen hieno juttu. Ja se voi olla sitä, että ihmiset pitävät kekseliästä maaseudusta ja älykäs maaseutu keksii keinot pitää ihmisistä. Eli kunta keksii keinot pitää ihmisistä kiinni ja ottaa ne mukaan, koska kaikki tehdään ihmistä varten. Päätän näihin sanoihin tämän. Kiitoksia.